Mä tulin ensimmäistä kertaa siihen koulun aulaan. Tuli sellainen olo, että vitsi, nyt mä oon kotona. Näki olympiatason urheilijoita samoilla tunneilla ja miten he suhtautuu urheiluun, niin tavoitteellisuus kasvoi oikeastaan 0-100. Märskyssä urheilun lisäksi mä sain loistavia kavereita, valmistuin ylioppilaaksi ja antoi muutenkin sellaiset valmiudet elämään ja opetti käyttäytymään hyvin. Kyllä se, että kasvukeskuksissa just se hetki, kun sun pitäisi satsata, mutta kuitenkin pitäisi turvata elämää, niin se on se oikea ja ainoa paikka, mikä tekee siitä, tuleeko jostain ammattiurheilija vai ei. Ja se on mun näkökulmasta se paikka, mihin kaikki pitäisi panostaa. Oma tarina on helppo. Musta ei olisi tullut ammattiurheilijaa, jos mä en olisi ollut päässyt Märskyyn. Mun mielestä urheahalli on suomalaisen urheilun kannalta todella kriittinen ja tärkeä. Ja lisänä vielä, kun saadaan tuonne opiskelija-asuntoja, niin tästähän niin tulee pieni oma kampuksensa, missä sitten urheilijat saa opiskella ja urheilla. Ja eniten mä odotan sitä keskittämistä, että tietyt palvelut on samassa paikassa. Ei tarvi käyttää aikaa ja energiaa siihen, että vähän etitään ehkä niitä, tai sitten ne on ammuttu vähän pääkaupunkiseudulla eri puolille. Omalta kohdalta niin hienoin juttu se, että paralympiaurheilijoita ajetaan enemmän sisään ja nämä palvelut koskettaa yhä enemmässä määrin paralympiaurheilijoita. Ja urheahallista ja tästä koko hankkeesta niin mä näen tosi isona etuisuutena, että eri lajien harrastajat pääsee yhdessä tekemään asioita ja pääsee oppimaan toisien lajien harrastajilta omaa lajia aina uutta. Märsky on antanut mulle valmiudet hypätä seuraavalle tasolle, että en varmasti olisi omalla uralla ja elämässäkään siinä pisteessä, missä on nyt ilman Märskyä. Että on kyllä kasvattanut tosi paljon ja antanut valmiudet vähän hypätä uusiin haasteisiin. Lähden mukaan luomaan tulevaisuuden tähtiä.